Täällä rupee olemaan nyt näitä kananmunia vaikka kuinka paljon. Ei oo vaan yhtään vielä syntynyt näistä, tuollakin on viu munittu. Ja piti lisätä tämmönen lämmönlähde tähän, koska täällä nurkassa ei mennyt olla lämmintä. Tää on hyvä kyllä testailla, että mitkä näistä lämmönlähteistä toimii, niin ilmeisesti tommonen ainakin toimii. Ja nimetään kanat Kieku, olkaa hyvä, vai hänkö se Kieku äsken? Ja toinen voisi olla Jästipää, olkaa hyvä, kiitos nimiehdotuksista. Tervetuloa, tervetuloa, tästä lähdetään taas uuden Usvamaan tutkimiseen. Sieltäpä alkoi kuuluakin heti jo sellaista etsijöiden pärinää. Tästä heti, ui, tuolla näkyy jo jotain. Mitä siellä on? Täällä näyttää olevan, onko täällä kaksi? On ainakin yksi etsijä sotilas, yksi etsijä sotilas. Okei, tälle pärjätään hyvin. Nyt siitä ja sitten kerran aina lyö ja torjuu. Ja sitten taas kerran lyö, nyt ei kerinny. Koska tämä nimittäin aika nopeasti pääsee takaisin aina lyömään, toi etsivä sotilas varsinkin. Hyvä, siitä saatiin kuitenkin sitä panssaria. Aika hyvinkin tuli panssaria, 3 kappaletta. Ja mistäs nää tuli? Ai niin, tästä varmaan tästä näin. Se tuhosi tämmöstä muinaista panssaria tässä. Tän panssarikin voisi merkata muuten. Onko sillä muuten merkitystä täällä? No, merkataan. Panssi. No, meni jo. Jonkun verran on tässä Usvamaalla tämmöisiä usvattomia kohtia myöskin. Nämä taitaa näkyä kartassa, vai näkyisikö? Tästä nyt ei ihan hirveästi saa selvää, mutta yleensä toi usva ainakin tuossa näkyy kartassa. Tuolla saattaisi olla semmoista usvatonta aluetta. Ja samoin, jos meillä on sumua, niin sekin näkyy täällä kartassa, niin todennäköisesti tää usva myöskin. Että tätä pystyisi katsoa, mikä on usvatonta aluetta, niin tuosta kartasta myös. Täältä löytyy kivettyneitä luita. Tässä voisi olla semmoinen kallokin vieressä. Siellähän on kallo. Ja samoin sitten noita punkkeja. Katsotaan, miten hyvin näihin punkkeihin tehoaa tämä. Tuolla niitä punkkeja on. Tuolla niitä punkkeja on. Niin, miten niihin tehoaa tämä limaa pommi. Mennään tohon ja heitetään. Noi. Ai. No kyllä se jonkun verran tehoaa, mutta pitäisi olla jotain sitten siinä suhojana. Mitäs näiltä sai? Näiltä sai näitä verihyytymiä. Siellä on lisää punkkeja. Sitten me saadaan yhdellä pois. Enempää ei ollut, mutta merkataan tämä kallo tänne kuitenkin. Tää on hyvä merkata. Kallo. Aikamoista hyppimistä tämä kyllä on täällä Usvamailla. Mennään koko ajan sanoa edelleen sumumaille. Mutta sitten kun tältä ylhäältä ei vielä... Kyllä täältä näkee siis näin hyvin. Mutta sitten tuonne alas ei juurikaan näe. Et onkohan tää sumu pikkusen liian tiheää sitten, tai semmoista paksua toi sumu. Jos sitä edes vähän näkis eteenpäin, tuossa on semmoista sumutonta aluetta. Ja tässä alhaalla myöskin. Sieltä tulee tollanen. En haluaisi olla kyllä näin ylhäällä silloin, kun taistelen tuota kjallia vastaan. Mielellään kyllä sen sitä vastaan taistelee, koska siitä saa sitä sappea. Tuonnekin voisi tietysti tiputtautua. Meillä vaan pitäisi olla sitten paljon enemmän elämää sille, että on yli 100, kun tiputtaudutaan tonne. Siellä se kjalli on. Joku tässä muutenkin menee tonne alas. Meillä on 132. Jos me hyöpäytään tonne ja otetaan suoraan parannussimaa, niin meidän ei pitäisi olla mitenkään vaarassa. Ja tonne... Oho, siellä kuuluu. Tonne alaspäin pitäisi kuitenkin mennä. No, yritetään mennä vähän silleen, että ei menetäisi niin paljon elämää. Noi, päästiin me alas asti. Ilman hirveitä elämän menetyksiä täältä, kun... Ah, siinä on muinen panssari tossa sisällä. Saataisko me tohon yksi isku ensin? Ei ihan. Ei kun nyt se meni tuonne taakse. Nyt. Ah, se on vielä tuommoinen sotilas. No se ei ihan hirveästi tehnyt näköjään isku. Yksi kerta. Näin tämä kyllä menee ainakin. Aina torjunta ja sitten isku. Varsinkin jos ei ole kuin vaan toi yksi sotilas vastassa. Jalli jäi nyt tonne. Yritetään houkutella se tähän ja saada sekin alas. Mikä tuo on? Kahden tähän rusakko. Aika siisti. Siinäkin yhden tähän rusakoita.
Tarkoittaako tuo, että meillä on tosi kaukana kotoa, kun meillä on useamman tähän rusakoita siellä? Tuossa se oli. Oliko se siinä vielä? Siinä se on, joo. Siinä se on. No niin, ups. Mennään tonne alas. Sieltä se tulee. Nyt voidaan käydä tässä vedessä, ottaa tää tuli pois. Ja muutenkin, kun meillä on toi märkä, niin sitten ei ihan niin helposti tule sitä. Ui. Ui, sit sinä on pahojana. Täältä pois. Otetaan vähän elämäsimaa. Ja punkit pois. Noin, punkit pois. Se tiputtaa nyt niitä punkkeja. Niinkö? Ei tiputtanut. Onko siellä muita iskuja kuin tuo? Koska jos tuolla ei nimittäin ole muita iskuja, niin sitten me voidaan olla tässä ihan alla. Niin ne oli ne harmaa kääpiä tässä alla silloin. Niin se ei, Jalle ei tiennyt, että mihin suuntaan se oikein menisi. Nyt tuli punkkeja. Otetaan molemmat, mitä... Heitetään toi pommi tohon maahan. No, jos noin punkit ottais siitä vähän vahinkoa. Ainakin joku siihen meni. Hyvä. Rusakot on näköjään kuollut sinne. Mistä se Kjalli nyt? Tossa. Noi, hyvä. Mihinkäs se? Hei, sieltä tuli Kjallin trofeeki. Oo, tuo voi olla mutta aika iso trofee. Kahden tähän rusakko ei näköjään vielä tippunut. Pystyykö näitä rusakoita muuten kesyyttämään? Jos me mennään tosi lähelle, tuleeko siihen mitään tekstiä? Ei niihin tule mitään tekstiä. Toi on vaan niin kivan näköinen, että ei kehtäisi edes pistää pois päiväjärjestyksestä. Antaa vaan hyppiä. Tässä vieressä on näköjään myös mustaa metsää. Tähän me voitais tuoda veneettäkin. Tuolla usvamaa. Tämä voisi olla parempi paikka tuoda vene tähän. Tässä on vielä tuo kallokin on tuossa kohtalaisen lähellä. Se on paljon lähempänä. Ja suoni oli tuossa myös. Käydään tuomassa tuo usvamaa kaksi portaali itse tähän. Siihen portaali. Usvamaa kolme. Noin. Ja vielä ovi. Noin. Tästä tuli kyllä huomattavasti pienempi kuin niistä parista edellisestä. Saataisko me tohon vielä? Ei vielä saada arkkua. Nyt me saadaan. Hyvä. Käydään katsomaan meidän kanala täällä heti. Täällähän on tullut tipuja vaikka kuinka verran. Ne on syönytkin 22 siementä on enää tossa. Munia ei täällä ihan hirveästi näitä oleva, mutta tipuja löytyy. Ja tuossa on pari. Onhan ne lämpimässä. On. Eikä noin tiput pääse tuosta ylös. Toivottavasti ei. Tuosta pitää sitten rakentaa joku aitaus tai semmonen kalterit, jos ne meinaa tosta päästä ylös. Kattoo vaan, että ne ei tuu ovesta samalla, kun itekin se avaa. Usvamaa kaksi portaali on tässä, puretaan se. Ja kaikki tästä ympäriltä. Ai niin, työpöytä puuttuu. Ei, me ei voida nyt näitä purkaa. Oisko tää ollut? Periaatteessahan se voi tähän kyllä jäädä. Annetaan näitten täällä kuitenkin olla. Lähetään me sitten veneellä eteenpäin. Tällä kertaa en ruvennut rikkomaan sitä venettä, koska tää matkakin oli niin lyhyt ja saatiin samalla tutkittua myös tuosta ton, että tuossa, et varmasti tuohon loppuu toi usvamaa. Seuraava Kjalli on tuolla, otetaanhan se äkkiä tähän, osuu vielä tuonne alas, hyvä. Saadaan siitäkin se sappipussi. Tulee vaan vähän lähemmäs. Seuraava nuoli. Noin. Onneksi ei ollut kuin vähän tulessa. Puolet elämästä meni. Minnehän se jäi se. Jäikö se melkein... Jäikö se musta messen puolelle? Ui, eipä hypätä siitä, koska ei tiedä miten ylhäällä ollaan. Ja alle 100 oli elämääkin jäljellä. Punkkeja. Ne on taas tuossa alamäessä, niin tämä on inhottava. Noin. Nyt ne lähti. Muuten... Oli ihan hyvä idea tappaa se Kjalli, mutta nyt en kyllä löydä yhtään, että missä se on se sappipussi. Jonnekin se on tänne kadonnut. Tässä on niin tämmöstä vuoristosta taas, että ei oikein mistään löydy. No, lähdetään eteenpäin. Täällä rupes näkymään jotain. Mikäs hän on? Ja sitten taas tulee morjesta. Mitäs sinulla on asiaa? Itsepäiset äljet, verkirit. Kyllä sietävät vieraita ja kulkijoita, mutta ovat äkkipikaisia, jos joku loukkaa heitä. Ja olen varma, että onnistut sinä ennen mitään myöhemmin. Selvä. Mitäs sinulla on asiaa?
Arvovasti soturi, olet törmännyt erään hylätyn Verger-klaanin vartiostoon. Heidät on aikoja sitten erotettu muusta kansasta, joka asuu Nidavellirissä. Ja tänne vangittuina he yhä uurtavat odottaen armahdusta, jota ei koskaan tule sangen surullinen kohtalo. Ahaa, eli todennäköisesti jos näitä pikkusen tökkii, niin nämä sitten hyökkää kimppuun. Täällä näköjään joku onkin. Täällä on pehmyt kudosta tullut ainakin. Mitä saatiin? Mustaa marmoria vähän. Mitäs muuta täältä löytyy? Alakerrassa on vaan tämmösiä tuoleja, penkkejä, pikkusen ottaneet osumaan. Ehkä näemme uudelleen, ehkä emme. Ehkä joo, ehkä ei. Onkohan ne savolaisia? Mitäs täällä? Dvergerien varaosa-laatikko. Muita laatikoita. Kuka siellä? Täällä ollaan. Lisää laatikoita. Siinä, voisitko mennä edestä? Kiitos. Mitäs ylhäällä on? Niin sinä olet se hämmingin aiheuttaja. En ole hämmingin aiheuttaja. Tällainen aikaisemmin oli tällainen velho, jolla oli sitten tulihyökkäyksiä ja ne oli aika pahoja. En tiedä, haluanko näitä nyt suututtaa. Koska jos nämä suuttuu, niin... Mutta me saataisiin sitten kyllä nuo laatikot. Tämä kiinnostaisi kyllä. Että mitä tästä saadaan. Käydään tekemässä portaali tuohon kohtalaisen lähelle. Houkutellaan niitä vähän. Tässä nyt ei kovin montaa näitä kuitenkaan ole. Täällä on yksi velho, joka on ottanut vähän osumaan. Ellei täällä olisi sitten jotain... Aha, tossa. Täältä tulee. Siinä on etsivä. Etsijä. Tule. Katsotaan millaista iskua tämä oikein saa aikaan. Hyvä. Kuoleeko se? Elä nyt tule minun kimppuun, vaan mennessä... Ui sai! En ymmärrä, miksi eivät ne vieneet kaikkia mukana silloin, kun poistuvat kaivoksista. Miksi on ytimet on jätetty jälkeen? Muista olla varovainen. Ai nämäkin puhuu sinistä juuttia. Mistä tämä tuli? Ah, tämä tippui jostain. Nuista tippui sitä sinistä juuttia. Aivan. Ja täältä me saimme rahaa. Nyt siellä ei taas olisi niin montaa. Okei, laitetaan se portaali tähän viereen. Tuossa voisi varmaan olla hyvä paikka. Tää on pikkusen kaavempana. Siihen. Usvamaa, kaksi. Noin. Yhisty. Hieno. Tuleeko täältä joku kjalli tänne? Siinä on. Tule tänne. Hyökkä tänne kimppuun. Lähetään kattoo sinne ylös. Siinä niitä on. Hei velho, tule tänne. Kyllä se kohta pakosti seuraa. Mistä tuo ydin tuli? Ah, siinä oli... Ui, noita. Kyllä siellä jotain tapahtuu. Kyllähän siellä tapahtuu. Menisikö se velhokin sinne ylös? Todennäköisesti täältä me nähdään paremmin tää taistelu. Ei ihan nähdä täältä. Kuoliko ne sinne, hei? Nyt ei taas kuulu mitään. Lähetään kattoo. Ei kuollut, ne on tässä. Noi, tulkaas tänne. Työnnetään nää tänne ulos, niin ainakin sitten ne ottais osumaan. Noin. Jahas. Sieltä tuli niitä punkkeja. Tulkaa tänne punkit. Oho. Jahas. No nyt. Nyt rupee nimittäin tapahtumaan. Mene sinne. Noni, ei kun mene sinne pihalle. Pihalle. No niin, nyt se kjalli tuli tohon tosi alas. Nyt se velhokin hyökkää siihen. Kjalli ottaa kyllä aika paljon osumaa. Älä minua ammu. Loppuukohan olut? Taitaa loppua. Nää on kyllä kiva, kun nää taistelee. Tai siis, ei taistele. No taisteleekin, mutta kertoo tällaista tarinaa aika paljon. Jotain ylimääräistä. Mistä? Meillä on suoraan kupariikin näköjään tullut tänne. Jaa, täältä tulee aika paljon kaiken näköistä tavaraa. Mitähän me ei niin paljon tarvita? Mieluummin toi sappipussi kuin tuota marmoria. Hemmeti etsiä, että särki, että musta myy. Minkä se särki? Särkikö sen laatikon? Menkää edestä. Ei mennyt laatikko rikki. Täällä on vaan tätä... Jaa, musta kudosta aika paljon. Kai tää on tehtävä sitten itse. Otetaan luumassan kyky. Syödään hyvin. Ja sitten, mikä näistä on pahin? Olisiko toi... Velho? Siihen velhoon pitäisi saada hyvä isku. Noin. Velho pois. Ui. Otetaan tästä suojaa. Se meni tonne.
Yksi pois. Onneksi nää tulee nyt tälle yksitelle ja niitä on saatu muutenkin pois. Näistä muuten tippuu sitä mustaa marmoria suoraan ja pehmyt kudosta tippuu näistä näköjään myös. Olikos tässä sitten se yksi velho? Ainakin joku täällä oli. Ei näy enää ketään. Lähdetään nyt rikkomaan nämä laatikot täältä. Rikotaan nämä laatikot ekana. Hei, näistä tulee kans tätä kudosta ihan älyttömästi. Nää on hyviä laatikoita. Ja jalopuuta jonkun verran. Ja sitten tämä varaosalaatikko. Sieltä tulee Dvergerie Uutin mahlajuoksuttaja. Mikä tuo on? Tuolla. Mahlan juoksuttaja. Tällä voit juoksuttaa mahlaa oudoista oksista. Hei, lähdetään kokeilemaan. Eihän se voinut... Aha, siinä se on. Ei se voinut hirveän kaukana olla. Pitäisi melkein kyllä merkata, kun melkein tämäkin jo kadotettiin. Nuo pitää heittää pois. Niitä ei voi kuljettaa portaalin mukana. Pitäisikö meidän juosta tuonne Usvamaille? Ei, merkataan tähän vaan, että tässä on portaali meillä. Noin. Ja sitten... Ei kun tätäkään ei voi tätä Dvergerie Uutinta. Ei voi sitäkään liikuttaa. Okei, eli sitten meidän pitää juosta tuonne Usvamaa portaalille. Jätetään tämä tähän, koska tästä pystytään sitten jatkamaan. Nuo voi ottaa sittenkin mukaan. No niin, nyt ollaan veneellä ja portaalilla. Tässä meillä on kaksi mahdollisuutta. Joko käydään viemässä se Dvergerie Uutin meille tasankoleirille tänne. Ja siellä jatkojalostetaan siitä mahlajuoksuttaja. Toivotaan, että mahlajuoksuttaja pystyy kuljettamaan portaalin läpi. Yleensä näitä, mitä voidaan tehdä, niin näitä pystyy sitten kuljettamaan paitsi. Pitääkö tämä rakentaa siinä paikan päällä, että tämän saa rakennettua? Niin tätä ei pysty sitten siis aivan. Eli meidän täytyy tänne tuoda, tai sitten jonnekin muualle tuoda. Tuossa itse asiassa olisi, että se tarvitsee rautaa. Sen takia täältä. Aivan. Meidän pitää melkein tänne rakentaa sitten pieni sulattamo. Täältä näistä saa myöskin rautaa ja myös tätä kuparia, jotta meidän ei tarvitse välttämättä tätä uutinta lähteä kulettamaan muualle ja rakentaa siitä sitten tätä mahlanjuoksuttajaa. Tähän meidän pitää tehdä semmonen pieni etäleiri. Tää on, itse asiassa tää voisi olla ihan hyvä paikka. Tästä todennäköisesti pääsee jonnekin täällä. Toivottavasti on vielä lisää tätä Usvamaata. Mutta sittenpä meillä jossain on se mahlanjuoksuttaja. Todennäköisesti nämä voidaan laittaa sitten noihin tykkiviin suoniin. Okei, eli semmonen on tehtävä. Hyvää huomenta, päivä 315. Käydään katsoa, mikä meidän kanojen tilanne tällä hetkellä on. Jästipää, kanaa, kieku, tipuu, kanaa, tipuu. Siemeniä 8, älyttömästi kanoja. Meillä ei täällä muuten taida olla sellaista, millä me pystytään näitä kanoja sitten teurastelemaan. Käydäänhän muuten semmonenkin tekemässä. Älyttömästi on kyllä tässä tekemistä. Tehdään yksi teurasveitsi. Noin. Ja lähdetään katsoa, mitä niistä kanoista oikein saa. Meidän tuli ei pysy pystyssä. Pitää näköjään korjata toi katto. Miltä se näyttäisi, jos tämä olisi... Jaha! Ai, sieltä tulee... Älä siisi ota sieltä mitään meiltä. Niin, miltä se näyttäisi, jos tämä olisi näin päin? Eli eri päin kuin mitä tässä on tämä katto. Eihän se näytä edes niin huonolta. Jep, nyt sen tuleen pitäisi pysyä. Niin kuin pysyykin. Hienoa. Täällä piti sitten teurastaa pari kanaa. Kypsentämätön hunajakanaa. Ai, täällä tarvitsee nyt hunajaa. Tuossa muuten hei nälissä. Nyt me pystyttäisiin kokeilemaan, että syöpikö ne sitä ohraa. Täällä hän on nälissään. Onko hän on nälissään? Hyvä. Laitetaan ohraa. Siellä. Kyllä ne syö. Kyllä ne syö sitä ohraa. Mutta silti voisin kuvitella, että nämä siemenet olisi parempi. Laitetaan tuohon alas, tuohon kohtaan siemeniä, niin ne munatkin sitten, tai ne hakeutuu noi kanat tuohon kohtaan. Niin jos ne muniskin sitten suurin piirtein tänne. Ei sillä nyt merkitystä, koska joka paikassa pitäisi kuitenkin olla lämmin. Mutta sitten jos joka paikassa ei ole lämmin, niin haluaisi niitä hakeutua johonkin tiettyyn paikkaan. Paitsi että se lämpö nyt kannattaa ehdottomasti olla. Sitten täältä. Tämä tarvisi vielä jotunin tupsuja. Niitä ei ihan hirveästi meillä täällä ollut. Oli niitä kuitenkin sen verran, että saadaan kypsentämättömänä hänet. Käydään vielä kypsentämässä, niin nähdään millaista ruokaa. Nyt saadaan hunajakanaa. Mitäs
mitäs herkkua sinä olet? Elämää 80, kesto 30 minuuttia. Mites paljon täällä oli? Elämää 75, kesto 30 minuuttia. Eli ihan pikkusen parempaa. Tällä hetkellä meillä niitä myskiliskopiirakoita on sen verran paljon, että tämä hunajakana tuntuu... Tämä kyllä on kohtalaisen helppo saada, kunhan vaan noita kanoja sitten saa paljon. Eli jaksaa vaan odottaa ja on valmiina siinä, että tämä kanala ei tule täyteen. Näitä kanaloita tietysti, jos olisi useampia, olisi enemmän kanoja, niin sitten tulisi myöskin enemmän sitä hunajakanaa herkkua. Eli tällä hetkellä vähän ehkä kallis. Täällä meillä oli myös näitä kananmunia. Otetaanhan täältä nyt, vaikka nämä nyt on täällä lämpimässä, niin otetaan nämä silti. Ei oteta kuitenkaan näitä siemeniä ylös. Ui, väärä paikka. Heitetään ne siemenet tuohon takaisin. Ja sit lähdetään katsoa. Siellä oli nimittäin se kypsennetty muna. Jos siitä saisi jotain hyvää ruokaa. Täältä paistettu muna. Siihen tarvis vaan yhden. Tämä saattaisi avata meille jotain lisää. Eikö avannu? Eikö anna mitään? Tää on vaan 3, 5, 12. Tää ei mikään hirveen hyvä. Tähän ei kyllä kannata noita kananmunia tuhlata. Koska ei täällä... No katotaas. Tieni munakaskin on semmonen, mihin tarvitsee suoraan kananmunia. Mieluummin tekis näitä. Mutta täällä ei mikään näistä ei vaadi. Tossa oli toi hunajaherkku. Mutta mikä ei vaadi sitten sitä kypsennettyä kananmunaa. Niin näitä omasta mielestäni ei kyllä kannata suoraan kypsentää. Tää on vähän kananmunien tuhlaamista. Mieluummin ottaa ne kanat ja ottaa siitä sen kananlihan. Käydään heittää kananmunat sinne kypsenemään. Noi. Niin nyt kun tuo tuli kerta tehtyä, niin... Voihan sen tässä kotona sitten popsia. Ellei myöhemmin tule jotakin muuta, mihin tarvitsee sitten kananmuna. Jätetään se tonne, niin me saadaan kokeiltua, jos me tarvitaan tuota kananmunaa johonkin muualle. Olisi tietysti siisti, jos esimerkiksi tuota, vaikka jotain salaattia tai mitä täällä on muita. Vaikka jos saisi niinku leivän väliin laitettu sen kananmunan. Makkaraa ja kananmunaa. Pitäisi olla vielä perunoita, mutta niitä ei kyllä ollut. Niin. Se olisi siistiä, jos pystyisi vähän tuunailemaan näitä eri ruokia vielä niin kuin lisäksi. Jatkojalostamaan jalostetuilla ruuilla. Mitäs me oltiinkaan tekemässä? Ai niin, pitää se etäsulattamo saada. Mitä me tarvitaan? Me voidaan tästä kopioida tämä sulatusuuni, niin me nähdään suoraan. Me ei tarvitse etsiä sitä, missä se on. Surtuisen ytimiä ja kiveä. Otetaan sieltä 5. Voitaisiin ottaa itse asiassa vaikka suoraan 10. Ja sitten kiveä löytyy täältä. Me tarvitaan 40 kiveä, että me saadaan 2 niitä sulatusuuneja. Otetaan kuokka vielä sieltä myös mukaan. Ja sitten me tarvitaan varmaan puuta. Sitä nyt täällä ihan hirveästi ole. Saadaan tehtyä siihen... aitaukset ympärille. Okei, nukutaan ja lähdetään sieltä sitten pistämään puuta matalaksi, niin me saadaan sieltä sitten sitä puuta. Hetkinen. Tultiin väärästä portaalista. Onko sillä merkitystä? Okei, ei haittaa. Otetaan tästä matkalta kuparia ja rautaa. Niitä me varmaan tarvitaan sitten, että me saadaan... Me tarvitaan varmaan ahjo tuohon. Ei kun normi työpöytä käy. Hienoa mustaa metallia. Ei me tarvita ihan hirveästi. Okei. Tämä on hyvä, että se tarvii työpöydän. Vaikka tarvitsee mustaa metallia, niin silti siinä on työpöytä eikä ahjo. Ai hitsi, etsiä sotilas. 2 tähän etsiä sotilas. Oha, Jai. Lumassan kyky. Tämä nimittäin varmaan iskee ihan kunnolla. Mennään sellaisen kohtaan, että se ei pysty meitä niin paljon lyömään taaksepäin. Ei, sieltähän tulee. Miten näitä muuten... Syntyykö näitä uudestaan näitä verkereitä tänne? Tuolta nimittäin tulee verker-tiedustelija. Lyöhän sinä sitä. Näillä oli tässä takana. Jos on vasta huomasit, että näillä tässä takana on tämä heikko kohta. Niin otetaan siihen nuolilla. Sinne lähti se tiedustelija. Pikkusen muuten mentiin paljon taaksepäin ja vahingossa portaalista läpi. Toivottavasti se rikasta portaalia. Meidän varmaan kannattaa käyttää myös näitä limapommeja tuohon. Toivottavasti se ei ole sinne ihan portaalin takana. Lähetään juoksemaan heti, että se ei rikon tuota meidän portaalia. Heitetään tuota limapommilla sitä. Se ottaisi vähän osumaa siitä. Tässä me ei niin kauas mennä. Oho, kilppi päälle. Noin, hyvä.
kaksi iskua. Ja sit pitää odottaa, että toi meidän mittari menee alas, jotta me ei sitten horjahdeta tosta sen iskusta. 2,5 minuuttia, 3 minuuttia vielä jäljellä tota. Noin nimenomaan. 3 minuuttia jäljellä tota. Ei jes, tiedustelijata lisää. Hyvä. Luumassan kykyä siis jäljellä. Tää piti nyt koko ajan sanoa, mutta ei saanut sanotuksi. Lyö sitä tiedustelijaa. Otetaan kilpikäteen. Noi. Nyt toi tiedustelijakin saa sitä nytte. Hyvä. Älä mene niin lähelle tiedustelija, hei. Ai hitsi, niin se meni liian lähelle. Oi, tuo on semmonen isku, jota ei pysty torjumaan. Tuon pystyy. Mitä jos mennään tuonne ylös? Tuutko tänne sisälle? Tulet? Okei. Hirveesti me ei tehdä kyllä tohon vahinkoon. Mutta melkein pitää tähän näin. Jotta me saadaan tämän päivän aikana hengiltä. Riittääkö meillä nuolet? 13 nuolta. Yritetään saada siihen perää osumaa pelkästään, koska meillä nuolet loppuu muuten kesken. Nyt se jäi tuohon paikalle vähäksi aikaa. Ei saada perään osumaa. Saadaanko? En haluaisi nyt yhtään nuolta kyllä tuhlata ilman, että se osuu varmasti. Sitten vielä viimeinen nuoli. Entäs limapommit? Heitetään semmonenkin sinne vielä. Siitä se jonkun verran ottaa osumaa. Itse asiassa nyt otti enemmän. Me olisi pitänyt odottaa, että se ei meitä näe. Ja sitten vasta ampua, koska sitten olisi tullut niitä kertoimia. Niin kuin nyt se lähti tonne. Ui itse kun jysähti. Jai. Limapommi. Melkein pitää tolla saada se nyt hengiltä. Älä riko meidän portaalia. Pystytäänkö me tätä nyt torjumaan edes näin tällä meidän kiilevellä? Ai. Onko tossa semmonen, että se ei pääse tohon? Taitaa olla. Limapommi. Vielä viimeinen limapommi. Ei yhtään nuolta mitään. Ei ole enempää nuolia. Joku yksi isku siihen pitäis saada. Suurin piirtein. Eli me odotetaan tätä 10 minuuttia, että meidän luumassan kyky tulee. Se olisi tietysti mahdollista. Tikkoa sen. Sen jälkeen, kun se on hyökännyt. Noin. Saatiin. On nimittäin aika paha tommonen 2 tähden. Kiveä tulee älyttömästi kyllä siitä. Otetaan ne lihat ja panssarit sieltä. 12 panssaria ja 4 lihaa. Hyvä. Rikkoko se meidän portaali? Ei ihan, mutta ei se rikkonut sitä ollenkaan. Hyvä. Otetaan täältä nämä kaikki ylimääräiset ja viedään sitten. Itse asiassa me voitais täältä viedä kaikki noi mustat marmorit suoraan jo kotiin, jotta ne ei sitten häviä täältä minnekään. Paljon ottanut osumaa. Nämä on melkein rikki nämä 2. Noin, siitä saadaan vähän sen. Tietysti jos ihan tämä alinkerros rikottas myös. Paljon täällä on? Näillä ei juuri mitään. Ei juuri mitään. Tossa on jonkun verran. Niin tämä alimman kerroksen kun rikkosin, täältähän me saatais sitten... Niin. Nämä kaikki pois, niin sitten tämä pitäisi tippua alas täältä muutenkin. Joo, tehdä se. Nyt niitä rupesi tulemaan sieltä alas. Kyllä se kannatteli tuota. Pitäisikö niitten nyt kaikkien tulla alas? Eikö tuolla vielä joku, joka kannattelee? Nyt pitäisi olla niin, että kaikki pitäisi tulla alas. Vieläkö tätä joku kannattelee? Onko se tämä? Tämäkö se kannattelee tässä, kun ei meinaa? Olisiko nytte? Nyt ne on vihreitä. Nyt muuttuu punaiseksi. No niin, joo. Eli tuossa oli vielä kannatteleva tekijä. Sieltä ne rupeaa tippumaan taas. Laitetaan tuohon arkku viereen, niin tähän me saadaan tuotua sitten tota tavaraa mieluummin tänne, koska pitää todennäköisesti olla täällä paikan päällä, että noi rupeaa tippumaan. Silloin jos ei olla paikan päällä, niin nämä ei varmaan tuhoudu. Oho, täällähän on nyt, no nyt rupes tulemaan ihan kunnolla. Eli pitää odottaa itse täällä. Hei, nämä lyhdyt on tämmösiä, nämä lyhyt on, hei hienoa.
Täältä saa tämmösiä suoraan tällaisia lyhtyjä. Tää on näkynyt jossain kuvissa. Tavallinen soihtu olisi kovin vanha-aikainen. No tämä on siisti. Kivaa. Olisikohan tässä viimeisiä reissuja? Tähän ei ihan hirveesti jäänyt. Siitä vielä jämäkuparia ja nyt. Sinne meni. Tuohon jäi vielä pari tollasta, mutta antaa niitten jäädä muistoksi, että tässä on joskus ollut Bergerien torni. Viedään kaikki musta marmori. Näitä jämäkupareita, näitä ei voida viedä, eikä normikupareita, mutta tää musta marmori ja juutit ja muut voidaan viedä kotiin tuosta portaalista, niin käydään katsoa, miten paljon sitä tuli. Täällä meillä on kärri, jossa jo valmiina on jonkun verran. Eihän nämä mahu tänne. Täällä on tietysti muuta tämmöistä pientä. Tähän tuli kärri melkein täyteen tätä, pelkästään tätä mustaa marmoria. 100, 2, 3, 4, 5, 6, 6500. No tästä luulisi ainakin jotain saavan aikaan. Sitten jatketaan sitä etäsulattamon tekemistä. Tässä kun tuli katsottua näitä, että mitä näille kanoille kuuluu, niin täällähän yksi tipuukin jo juoksentelee ihan missä sattuu. Mitä näköjään rakentaa, kävi hakemassa tähän jo valmiiksi sitten, että rakennetaan kristalliseinä tuohon väliin. Eipähän sitten kukaan kanoista pääse siitä menemään. Hetkinen, sijainti ei kelpa, kyllä se siihen kelpasi. Ei vaan meinaa oikein nähdä, että mihin kohtaan tätä oikein rakennetaan. Tuohon, saako tohon vielä? Saa tohon vielä. No niin, nyt siinä meillä on tipueste. Aika heikko se toiselta on, mutta nyt vähän ei ne tiput sitä ainakaan ihan heti tule. Ja sitten mennään sitä oikeasta portaalista. Nyt ollaan oikealla paikalla. Tänne oli tarkoitus rakennella se etäsulattamo. Mihinkäs kohtaa? Pitäisikö meidän mennä lähemmäs jonnekin tuonne? Tähän on kyllä huono tulla veneellä. Mutta niin tietysti. Ja sitten jos me tullaan tuolta Usvamailta ja meillä jotain on perässä, niin se ei se perässä oleva tulisi heti tähän meidän kimppuun. Rakennetaan tähän vaan yksinkertainen maantasoitus ja siihen muurit ympärille. Noin. Siinä taitaa olla muurit ympärillä. Sitten vielä tälle puolelle olisi tietysti hyvä rakentaa myöskin ovi johonkin. Kopioidaan toi. Onko meillä tarpeeksi puuta? Ei. Tästä saadaan puuta. Ja nyt meillä on tarpeeksi puuta. Tuonne kaikki turhat. Noin. Nyt on pikkusen siistimmänkin näköinen. On vähän laitettu tavaroita. Ja tänne, mitä se tarviskaa sitten se dvergerin mahlujuoksuun? Se ykkösille puuta mustaa metallia. Mustaa metallia pitäisi lähteä etsimään jostain. Mahlujuoksuta ja lähdetään testaamaan seuraavalla kerralla. Kiitos kun katsoit. Muista kaikkiin kommentteihin vastataan. Minun nimeni on Satras, tervetuloa seuraavalle videolle. Ja se on, ei kun, tervetuloa!